Hei taas ja tervetuloa tähän uuteen dieettiviikkoon. Tästä ei tule varmaan nyt hetkeen mitään sanottavaa dieetin suhteen, joten mä ajattelin, että mä näytän mun treenejä. Mä just tulin treenaamasta, niin koska ei ole varmaan mitään muutakaan sanottavaa, koska alkuun toi dieetti nyt on aika helppoa, niin joo, tossa tuli vähän kiire lähtö, mut siis niin, mä laitan kohta ton treenin tosta pyöriin, näette, että millainen uusi toi treenijako on, se on ihan superkiva. Elikkä on tällä videolla noi selkä, takareidet, pakarat ja sit on, niin sit muille videoille tulee kädet, olkapäät ja sit etureidet, rinta. Tää on tosi kiva treenijako, tossa on niinku, mä tykkään siitä tosi paljon, että on niinku etu- ja takareidet erikseen, tuntuu, että ne saa paljon tehokkaammin tehtyä. Ja sitten tosiaan niin mä aikaisemmin sanoin siitä, että mun mielestä se 2400 tuntui tosi niin kuin isoille ruuille aloittaa dieetti, mutta nyt mulla on paino lähtenyt hyvin putoamaan. Mutta joo, sitten mennään tuohon treeniosuuteen, eli selkä, takareidet, pakarat. Eli tästä treenistä mulla on siis 2 eri versioa. Tässä on nyt tää ensimmäinen, saatte joskus nähdä sen toisen. Mutta eli tää lähti suorijaloin vedosta ja tässä on tarkoitus tehdä aika lyhyttä sarjaa, semmoista 6-8 ja just treenin alussa mä tykkään ottaa noin raskaammat, koska silloin on vielä freesimpänä ja jaksaa silleen varmasti keskittyä. Ja näette kohta Petenkin tässä videolla, koska tosiaan me vedetään aina samoja treenejä, treenataan aina yhdessä. Mulla on siis Peten kanssa se Emmi ja Petrin kuntokoulu. Mä linkkaan sen tonne alas meidän nettisivut. Mut siis niin, miesten ja naisten treenaamisessa ei pitäisi tosiaan olla ihan hirveästi eroa. Tietysti Pete on vähän vanhempi, niin se joutuu kaiken maailman kremppojen takia välillä ehkä tekee jotain erilaista variaatioa jostain liikkeestä kuin mitä mä teen. Mut pääasiassa meidän treenijako on nyt niinku sama. Ja periaatteessa siis yritetään mahdollisimman isolla painolla tehdä mahdollisimman siististi. Silloin tällöin viljellään myös jotain erikoistekniikoita, mutta sitten noin mun voimailujutut on asia erikseen. Ja ton päälle tehtiin siis vielä ihan perus reisikoukistus takareisille, siinä yleensä kikkaillaan vähän enemmän. Ja sit kun lähtee toi selkä, niin aloitetaan tässä treenissä ylhäältä vedolla myötäotteella suomeksi sanottuna jollain ylätaljan tapaisella liikkeellä. Ja tässä on tosiaan usein 1 suora sarja ja sit pari jotain erikoistekniikkasarjaa. Nyt alkudietistä treenataan aika kovaa, koska ruokaa on vielä hyvin ja viimeksi tuli alkuun ehkä jopa pikkusen kehitystä, niin yritetään, jos alkudietistä pystyisi vielä kehittyä, kun ruokaa on. Mutta tosiaan seuraavaksi toi alatalja. Pudotussarjojen lisäksi tässä liikkeessä on kiva tehdä noita muscle roundeja, eli tehdään semmonen 4-60 toistoa ja lyhyillä palautuksilla joku 10 sekkaa, eli about semmonen 5 hengenvetoa ja sitten tähän perään tehtiin vielä sitten vähän raskasta soutua, eli tässä mulla taisi mennä vaan joku 17. Sitten siinä toisessa treenissä, niin siellä sitten aloitetaan jollain soudulla ja sitten noin ylhäältä vetävät tulee sen jälkeen ja kaikista kahvoista pidetään vähän eri päin kiinni kuin tässä ekassa treenissä ja näin, niin saa sitten vähän monipuolisuutta siihen selän treenaamiseen ja saa toivottavasti mahdollisimman paljon kaikkea pientä pahkuraa rakennettua sinne. Mutta eli vikana ihan vaan takaa olkapäitä ja yläselkää facepulli. Mut joo, mä kävin treenin jälkeen vielä vähän kävelyllä, vaikka varsinaista aerobista ei tarvitsisi tehdä. Ja mulla iski inspiraatio, niin mä ajattelin, että mä otan niinku nyt teidät mukaan mun lenkille ja puhutaan vähän painosta. Tai eihän mua periaatteessa se paino itsessänsä kiinnosta, vaan se, että mun kunto etenee ton lajin kannalta. Pakko sanoa tähän alkuun, että vaikka tässä mun lajissa bodyfitnessessä pyritään vaikuttaa siihen tossa kisadietillä, että miltä sä näytät, niin tätä touhua ei pidä lähteä tekemään sen takia, että haluaisi näyttää jotenkin erilaiselta, vaan se koko prosessi on tässä siisti juttu, mitä mä tykkään tehdä, se koko prosessi, mikä johtaa sinne lavalle, sen takia mä tätä haluan tehdä ja mä toivon, että se välittyy näistä mun videoilta ja
se on myös yksi juttu, että miksi mä en halua sitä valmentajaa, koska vaikka kaikki olisi ehkä niinku, voisi olla tietyllä tavalla helpompaa, että lukisi jotain valmentajaohjeita paperista ja tällaista, mutta se ei ole mulle se juttu, vaan mulle on se juttu, että mä saan itse tehdä ja miettiä ja näin. Mutta sitten taas toisaalta pakko sanoa, että tässä alussa, niin se on ollut vähän haastavaa. Mä en hirveästi tiedä just, että paljon muut ihmiset syö kisadieteillä ja tällaista, mutta musta tuntuu, että tämä mun 2400 ei ole semmoinen, mistä kaikki tämmöiset, kun mä oon 160, alle 160 pitkä, 157, niin kaikki ei välttämättä aloita ehkä ihan noin korkealta ruuilta, mutta sitten Pete oli silleen, että aloita vaan, että kyllä sä nyt sen verran pystyt syömään. Et ei saa ajatella, mitä muut tekee ja näin, vaan pitää tehdä vaan omaa juttua. Nyt eletään perjantaita, eli ei olla ihan tokan diettiviikon lopussa, mutta näyttää siltä, että 2 ekan viikon saldona on noin 2 kiloa, mikä on oikein hyvä tämmönen alkutahti. Se ei vaan niinku siinä ihan heti lähtenyt putoamaan, että sitten jollainhan voi lähteä vaikka niinku paris ekas päivässä hirveä määrä painoa, jos siinä syömisessä on hirveän iso muutos, tai siinä, että mitä sä syöt, koska mulla on periaatteessa siis ihan noita samoja ruokia, mitä mä oon koko ajan syönytkin, että ne ei ole vielä niinku muuttunut sen suuremmin mihinkään. Ja eihän mullakaan tää kiloviikostahti jatku, että sit se hidastuu siihen 0,5 kiloviikossa ja sit hidastuu vielä siitäkin. Ja tosiaan toi, miten mä seuraan sitä mun edistymistä, niin on vaaka ja kuntokuvat. Elikkä se vaaka on toiminut mulla aina kohtuullisen hyvin ja luotettavasti, ja joidenkin päähän ei kestä sitä, se siis niin jollain ihan niinku vaikka ammattibodareilla voi varmaan olla sellaista, että et sitten lähempänä kisaa, niin se alkaa niinku tehdä tepposia mielelle, että jos se vaaka näyttää jotain ja sitten ei katsoo sitä liikaa siinä, että eteneekö kunto vai ei, mutta kyllähän se fakta on se, että pitkällä aikavälillä niin sen painonhan pitää pudota, että jos haluaa kiristyä. Mutta tämän takia, niin jos lähtee tällaiseen lajiin, niin pitää olla tosi sinut itsensä kanssa jo alun perin ennen kuin lähtee mihinkään. Silloin kevään kisoihin mähän kävin tämän prosessin tavallaan jo kertaalleen läpi, että ihan sinne lavalle asti ei päässyt, ja se varmaan kaikista rankin vaihe jäi vielä kokematta, koska tosiaan siinä vaiheessa, kun ilmoitettiin, että kisat siirretään, niin mä jätin dietin kesken, koska mä arvasin, että niitä ei järjestetä ollenkaan, niin kuin sit kävikin. Mutta siinä oli silti tosi iso ero, että miltä mä näytin siihen dietille lähtiessä ja miltä mä näytin sen loputtua. Ja sitten tää on siis, tänne sitä kuntoa ei kuulukaan pitää, vaikkei sitä vetäisi loppuun asti, että palataan vaan siihen normaaliin. Tietysti pitää olla semmoinen urheilullinen siisti kunto sitten, kun tähän lajiin lähtee, että pitää olla semmoiset elämäntavat kunnossa. Mutta mä voin sanoa, että mä en tavallaan jäänyt silleen kaipaamaan sitä kuntoa, mihin pääs, että ei halunnut pitää siitä kiinni, koska siinä tilanteessa väsytti. Ja mä halusin sen vaan mun niinku energisen olon takaisin. Olihan se silti ihan älyttömän siistiä, mutta ei sen arvosta, että mä haluaisin sen ulkonäön takia jotenkin pitää siitä kunnosta kiinni. Että kyllä mulla on parempi olo nytten silleen periaatteessa. Ja mä voin sanoa, että mulla ei ole siis niinku itsetuntoon sen erityisemmin vaikuttanut, että missä vaiheessa diettiä mä oon tai jotain vastaavaa. Nyt että tää alkudiettihan on kivaa aikaa, koska mulla on semmonen tosi skarppi olo ja ei ole noilla niinku ruokamäärillä silleen nälkä, ja nyt kun se painokin putoo, niin ei ole mitään valittamista. Ja se on musta siistiä, että tässä hommassa tulee semmonen itsensä voittamisen tunne ihan joka päivä, ja se on mun mielestä ihan mahtavaa, se tekee tästä tosi siistiä. Mutta mielenkiintoista nähdä, kuin pitkälle mä pystyn vielä kehittymään salilla tässä dietin aikana. Mutta tää viikko oli aika lailla tässä. Ja ai niin joo, yksi ihan mahtava asia on tapahtunut tällä viikolla, nimittäin Emminät Petrin kuntokoulun nettisivut on vihdoinkin valmiit. Mä laitan linkin tohon alas. Siellä nettisivuilla kerrotaan vähän meidän treenifilosofiasta ja kerrotaan millaisia me ollaan itse valmentajina. Ja ne salit, missä me otetaan asiakkaita, niin
Fit Keilaniemi, Solana Fitness Center Hakaniemessä ja PTV Gym Pitäjänmäki. Ja lisäksi on joukkueurheilijoiden fysiikkavalmennuksia. Se on ollut itse asiassa tosi hauskaa. Ja sit mulla alkaa vielä pian noin terveydenhoitajaopiskelut, joten laita kanava tilaukseen, jos haluat vielä seurata, mitä tässä tapahtuu. Mut nähdään ensi viikon videolla. Heippa!